Okei. Moi! Hei, oltiin äsken maastossa Viivun kanssa, Lydian ja Janskun kanssa. Kiipeiltiin. Oli pelottavia tilanteita. Mutta Viivu hoiti homman hyvin. Oikein taitava poni. Tuossa on Viivusta, näette kuin iloinen se on. Niin, se on tyytyväinen itteensä. Ja sillä on tällainen hieno kampaus kans, mutta se on vähän auennut, kun me laukattiin niin täysiä tuolla. Niin, tästä näyttää se vähän auennut. Mitä muuta? Nyt mennään talliin päin. Kerros meni. Mä menin Vemmulla. Ei mennyt hyvin. Koska mä tulin tänne, menin puoleksi tunniksi nukkua hoitajahuoneeseen. Niin onkin sitten mun yöunet. Ja No, mut kuis nyt ne meni niin huonosti. Tuli vähän seikkailtua taas. Mut siitä enemmän sit omassa postauksessa. Joo. Ja kuvia tulee ja vaikka mitä kivaa. Ehkä video. Tai mä tiedän, mä en nyt ehkä niin paljon videoa. No joo. No mutta ainakin tää. Ainakin tää tulee joo. Niin, mennään nyt takas talliin. Tonne. Jos Viivu saa sit syödä. En mä tiedä, pes mun seikkailu vielä pihalla vähän aikaa. Täytyy kattoo. Katsoa täytyy. Mutta joo, tässä on iso kivi. Joo, mut... Siis tää pitää mut aina ojaa. Mä toi, mikä tää ongelmana on. No joo, okei. Moi moi vlogi!